No niin, ja sitten vihdoin tervetuloa tänne lähistöllä sijaitsevaan ruokakohteeseen. Täällä on ennen nyt tällä reissulla käytykään. Tänne on tehty ulos tuollaisia pieniä katoksia. Täällä on se ehdottomasti tämän seutukunnan paras pad thai. Sitä mä ruukaan täällä aina syödä. Myöskin täällä on ihan... Sabrikap! Samat täällä häärää keittiössä. Tää on niinku perheen pitämä paikka. Elikkä tässä on niinku kauppaa ja sitten tämä on aika suosittu tämä ruokapaikka. Ne asuu sitten tuolla perällä. Ja ne perheen autot on ilmeisesti siinä sitten. Täällä on ihan normaali kyläkaupan valikooma. Juomat nyt on mitä on sitten. On siinä sojua ja vissiin Hong Tongia taitaa olla. Sitten löytyy pieni valikooma lääkkeitä. Ja tietysti noita virvoitusjuomia. Mutta. Tällainen paikka tämä on. Tämähän mä oon ennenkin kuvannut kyllä. Tässä on sitten näillä sivuilla täällä, tuossa on kahviyrittäjä ja sitten siinä on vissiin jotakin, mitä tuossa punaisen varjon alla sitten tapahtuu. Jotakin ne värkkää siinä. Vaikka nyt on lounasaika, niin ei tässä nyt karseita ruuhkaa ole. Joskus täällä on ollut niin paljon porukkaa, että on pitänyt odottaa jopa puolikin tuntia ruokaa, mutta mä veikkaan, että nyt saadaan kohtuun nopeasti. Jaa, mutta tuossahan olisi Black Cafe -tiivistettä. Tämä on aika hyvää ne jäitten kanssa. En mä tiedä, mä taidan jättää kumminkin hyllyhyn. Mä oon nyt yrittänyt noista virvoitusjuomista muutenkin, että elikkä pelkkää vettä vain janojuomana. All right, mutta näihin näkymiin ja näihin tunnelmiin.